Intelligenzaktion on pitkälti unohdettu saksalainen operaatio, joka toimeenpantiin Puolassa 1939-1940. Kyseessä oli oikeastaan suurempien rikosten valmisteluvaihe ja operaatio, joka oikeastaan kertoo siitä, että mitä tuleman oikein pitää. Se on kuitenkin jäänyt suurempien rikosten varjoon sen takia, että se mitä sen alkuvaiheessa tapahtui, oli dramaattinen toisen maailmansodan alku ja toisaalta sitten myöhemmässä vaiheessa, kun alkoivat sitten nämä saksalaisten suurimmat rikokset mennä täytäntöönpanoon, niin se jäi sitten niiden varjoon. Kirjaimellisesti se voidaan kääntää operaatio älymystöksi tai älymystöoperaatio, tai kun katsotaan, miten saksalaiset tuota Aktion-sanaa usein käyttivät, niin se voisi olla myöskin älymystön puhdistus. Mutta siis, mistä tässä oli oikein kyse? Operaation valmistelut olivat alkaneet jo ennen hyökkäystä Puolaan, ja operaatio käynnistyi taisteluiden vielä ollessa käynnissä. Tietyllä tavalla sellainen kulminaatiopiste operaation alulle liittyi Varsovan piiritykseen. Saksalaisethan saapuivat Varsovaan hyvin nopeasti ja taistelu Varsovasta alkoi jo 8. päivä syyskuuta, siis viikkohyökkäyksen jälkeen. Kaupunki saarrettiin ja sitten se lopulta antautui ja taistelut päättyivät 28. syyskuuta. Tässä samassa vaiheessa myöskin Puolan kohta oli aika lailla sinetöity, vaikka taistelut jatkuivatkin lokakuun puolelle. Samalla tämä operaatio Älymystö käynnistyi. Ennen sotaa saksalaiset olivat laatineet asiakirjan, jonka voisi vapaasti kääntää Puolan erityisetsintäkirja, Sonderfahndungsbuch Polen. Tämä oli luettelo ihmisistä, jotka oli määrä tunnistettaessa pidättää ja luovuttaa sitten saksalaisille viranomaisille. Listalla oli kaiken kaikkiaan yli 61 000 nimeä, tai hiukan yli itse asiassa. Ja nämä koostuvat sellaista ihmistä, mitä voisi kutsua niin kuin puolalaiseksi eliitiksi. Aristokraatteja, yhteiskunnallisia aktivisteja, ammattiliittoväkeä, niin sanotun älymystön edustajia, oppineita, näyttelijöitä, entisiä upseereita, sotaveteraaneja ja niin edelleen. Listaan oltiin tunnistettu yli 61 000 tällaista ihmistä. Voisi sanoa, että tässä suunnitelmassa ja operaatiossa sitten monella tavalla näkyy jo tämä natsivaltakunnan äärimmäinen pahuus ja julmuus, minkä varaan se ideologisesti ja käytännöllisesti oli rakennettu. Itse Hitler oli perustellut sitä, että tämä puolalainen älymystö, se täytyy tuhota, ei siis vangita, vaan tuhota. Tällä voitaisiin estää se, että puolalaiset eivät voisi organisoitua ja järjestäytyä saksalaisia isäntiä vastaan ja tällä tavalla sitten haitata tulevaa Puolan alueen kolonisoimista. Saksalaisilla oli suunnitelmissa se, että itäisiltä alueilta otetaan laajat alueet haltuun ja ihan tämmöinen kolonialistinen projekti oli tarkoitus käynnistää. Ja miksi tämä eliitti piti hävittää, niin tämä argumentti oli se, että puolalaisilla ei voi olla niin kuin kahta isäntää. On tämä puolalainen eliitti, saksalaiset ja sitten puolalainen kansa ja niinpä se puolalainen intelligentsia, puolalainen älymystö ja eliitti täytyy tuhota ja siis fyysisesti hävittää. Toisaalta sitten huomioarvoissa on se, että saksalaisissa rotupolitiikassahan tuolloin oli vallalla sellainen ajatus, että tämä puolalainen eliitti, että se ei ole tämmöistä niin kuin slaavilaiseen fatalismiin taipuvasta porukkaa ja slaaviväestöä, eli natseille tämmöistä ali-ihmisiä, vaan on tämmöisiä puolalaistuneita, vaihtelevassa määrin usein puhtaastikin germaanista porukkaa.
luokkaa. Ja itse asiassa, kun tavoitteena on tämä alueiden myöskin saksalaistaminen, niin tässä sitten toteutetaan myös tätä natsien ideologista toimintaa siltä osin, että kun hävitetään tämä puolalaistunut eliitti, mikä voisi olla tällaisen puolalaisen vastarinnan ja nationalismin niin kuin tukipilari, niin samalla itse asiassa katsottaisiin, että kelläs näistä intelligentsian jäsenistä on sitten nämä natsien rotuideaalit täyttäviä lapsia, ja nämä kaapattaisiin sitten saksalaisille kasvatettavaksi, jolloin voitaisiin sitten saada kirjaimellisesti uutta verta ja tällaisia niin kuin natsien näkökulmasta kelvollisia saksalaisia. Ja tämä tarkoitti sitten sitä, että sieltä kun tunnistettiin nämä tulevien murhien uhrit, niin käytännössä se sitten kohdistui tähän yhteiskunnan erilaiseen yläluokkaan ja valmistauduttiin tosiaan toimeenpanemaan jotain sellaista, mitä saksalaiset olivat jo pitkään suunnitelleet, mutta jota ei oltu osattu pelätäkään, että näin julmalla tavalla homma käynnistyisi. Nimittäin kun Varsova valloitettiin, niin itse asiassa silloinhan kyllä antautumisen yhteydessä saksalaiset kyllä kertoivat kunnioittavansa siviiliväestöä ja yleisiä sodankäynnin käytänteitä. Käytännössä tämä homma siis käynnistyi siinä vaiheessa, kun aseet eivät vielä edes olleetkaan vaienneet ja Puolassa taisteltiin. Huomattavilta osin likaista työtä tekivät myöskin Puolan saksalaiset, joilla oli tällaisia omia suojelukaarteja perustettu. Käytännössä siis tuskin koulutettuja siviilejä laitettiin ottamaan kiinni sitten näitä siviilejä, ja se tietysti oli hyvinkin kätevää ja käytännöllistä, koska huomattavilta osin sitten nämä toimivat omilla kotiseuduillaan. Kaiken kaikkiaan noin 61 000 näistä pidätyslistan henkilöistä saatiin kiinni, siis valtava enemmistö. Heidät pidätettiin, vangittiin ja sitten lähes poikkeuksetta surmattiin. Käytännössä sitten tässä porukassa, kun oli heitä, joita ei välittömästi tai nopeasti surmattu, niin monet sitten päätyivät lopulta sitten myöskin keskitysleireille. Ja tällä tavalla vielä sodan ollessa käynnissä ja sen jälkimainingeissa niin kun iskettiin sillä tavalla puolalaisia vastaan, että tarkoitus oli estää vastarintaliikkeiden syntyminen ja tämä saksalaisen kolonisaation vastustaminen. No käytännössähän lopputilannehan oli itse asiassa kuitenkin sellainen, että ennen syyskuun loppua Puolassa oli jo järjestäytynyt vastarintaliike, joka järjestäytyy koko ajan uusilla alueilla, ja kun Puolan hallitus oli sitten paennut Romaniaan ja sieltä sitten kauemmaksi länteen, niin myöhemminhän sitten myöskin tämä Puolan vastarintaliike ja pakolaishallitus niin käytännössä pystyy rakentamaan jollakin tavalla toimivan varjohallinnon Puolan alueelle. Eli äärimmäistä julmuudesta ja tehokkuudesta ja välittömästä toiminnasta huolimatta tämä saksalaisten operaatio ei heidän näkökulmastaan johtanut toivottuihin lopputuloksiin. Mutta siis hyvin nopeasti sodan jälkeen siis tapahtuu tämmöinen raakalaismainen operaatio, missä yli 60 000 ihmistä vangitaan ja lähes kaikki surmataan pelkästään sen tarkoituksella, että Puolan kansakuntaa vastaan halutaan antaa tämmöinen isku ja alistaa sitten maa. Oheinen kuva on Pomeranianin alueelta, jossa toimeenpantiin näistä yksittäisistä osaoperaatioista kaikkein suurin. Pomeranianin voivodikunnan alueella vangittiin 23 000 näitä älymystöön niin sanotusti kuulunutta ihmistä, josta lähes kaikki surmattiin. Tunnistettiin ja sen jälkeen surmattiin. Samalla myöskin toimeenpantiin väkivaltaa julkisesti. Tärkeitä henkilöitä, julkisuuden henkilöitä, paikallisia merkkihenkilöitä, pappeja, opettajia ja niin edelleen myöskin teloitettiin julkisesti ja ruumiit jätettiin sitten mätänemään kaiken kansan nähtäville. Tässä näkyy puolestaan puolalaisia opettajia, joita kuljetetaan. Siinä on juurikin näitä Puolan saksalaisten itsepuolustusjoukkojen taistelijoita siinä sitten, ja hetkeä myöhemmin nämä opettajat sitten teloitettiin. Käytännössä tässä operaatiossa hengenvaarassa olivat kaikki, joilla oli jonkinmoinen korkea koulutus, mutta alkuvaiheessa sitten tosiaan tämä
kohdistui tämän aikaisemmin laaditun nimilistan mukaisiin henkilöihin, mutta samalla myöskin Puolan alueella rekisteröitiin muitakin opettajia, yliopisto-opettajia, pappeja ja niin edelleen. Gestapo otti heidän tietojaan ylös samalla kun toisaalla sitten jo likainen työ oli käynnissä. Kaiken kaikkiaan tässä operaatiossa murhattiin noin 100 000 ihmistä. Sen lisäksi, että tämä alkuperäinen lista 61 000 ja vähän päälle saatiin käytyä lähes kokonaan läpi, niin lähes 40 000, noin 40 000 muutakin sitten tähän älymystöön kuulumisen seurauksena ja takia murhattiin. Kiitoksia mielenkiinnosta. Lopussa tuttuun tapaan sitten aihepiiriä jollain tavalla sivuavia videoita laittakaa kanava seurantaa.